kosmittumere 3334 4 6 vaan. Kopia ohjaa Kosmis, kiihdyttäisi tätä parhaiten. Siis sisäpuolelta yrittää korvusta. Kosmis ottaa pystykkäästi esimerkiksi johtopaikan koetus. Toisena sitten Braakka läspäin. Kosmis takatorille mennään. Kosmis johtaa nyt sitä nopeaa haastamaan jo Braakka. Braakka ohittaa Kosmisin 30 kauppaa luosvaalla. Ja korvuksen kesken 32. Braakka johtaa Kosmis toisena. Sitten Paalo ja korvus. Jos katsotaan loppusorjattuilla Braakka johtaa. Kosmis pysyy kyllä hyvin tuntumassa, mutta Braakka menee mennään. Ensimmäisenä on se Braakka.